Hevimmasta lähti se vielä Simossa tuota hirveän. Nyt se pääsee. Tornio Homma idea. Tässä on tommonen kenkä, joka puristuu tähän akselin ympärille. Jep. Kenkä, jonka voi vapauttaa, joka pitää vapauttaa, kun ruvetaan kelaamaan artsaa. Mutta hinauksen aikana se on kiinni. Säätärupista säädetään paineita tohon. Jota voi kokeilla tällä lailla näpäyttämällä, niin näkee, että 45 suurin piirtein. Vähän löysätään. Alkupaineet semmonen 40 ja 45. On vähän vielä hakusessa, että paljonko tässä on paineita, koska tässä on erilainen mitta-asteikko nyt kuin harskan vehkeessä. Että täytyy vähän kokeilla. 5 jonnekin asti niin mä käytin nyt, tuossa aamulla kokeilin. Mut vielä ei tiedä, että onko se sopiva vai ei. Ei se liikaa vielä ollut. Kelan pitäisi koko ajan pyöriä. Mut mikään niinku tässä ikinä ei nähdä mitään 80 tai sellaista. Ei varmasti. Kelan pitäisi koko ajan pyöriä. Eli vauhtia pitää olla aika lailla paljon, jotta tää myös pyörii. Jos siellä pysähtyy, niin siinä on aina pieni kitka, että se lähtee liikkeelle. Ja se tarkoittaa tuolla lentäjällä sitä, että se rupeaa vähän niinku nykiin. Eli sit joutuu mahdollisesti lennon aikana säätää joko vauhtia tai pikkasen. Tässä on aika pitkä momentti, että 2 kierrosta, niin 30 kierros, 35 kierros, 40. Ja sitten sen jälkeen kun pilotti irrottaa itsensä, vähän aikaa pitäisi ajaa suoraan, saadaan naru vähän kireälle. Jälkeen pysäytys, kenkä auki, tälle puolelle siirtyy ja täällä on sitten takaisinkelausmoottori. Painamalla sen tohon rummun sisäpintaan, niin se rupeaa pyörittämään rumpua taas. Ja sä tuut niinku tänne seisoo siihen. Joo, virtaa tulee tästä. Ja puolaus täytyy tehdä käsin. Ja se on tämmönen vauhti suuri. Jos tätä tausia kelataan, niin suurin piirtein tämmöstä vauhtia, jotta saadaan tää nartsa tänne lomittaan toistensa päälle, että se ei mene tiiviiksi. Jos se menee tiiviiksi, niin sitten taas hinatessa niin se räpsähtelee koko aika sieltä. Ja se pitää kulkea niinku poikittain koko aika. Tää on niin ohutta, että se painuu aina tonne väliin. Se on vähän ongelma sit. Sen takia se puolaus pitää olla tälleen nopea tahti siihen. Ja tarpeeksi ajoissa niin pitää jo lopettaa painaminen, ettei tää koko setti mene tosta läpi. Elikkä se aika sitä joutuu vähän silleen naps. Vauhtiakin saa tohon niinku. Se kelaa aika nopeasti kyllä. Tän kanssa on vielä vähän ongelmaa, että se ei ihan joka hinauksella nyt aamulla aueni. Eli se idea on se, että tää kiristyy. Niin toi tarra aukeaa. Täältä tää on leijavarjo. Niin se pullahtaisi ulos. Mut se ei ihan joka kerralla nyt sit tullut. Tähän on tulossa joku semmonen, täällä pitäisi olla joku, että tää muka aukeaisi paremmin, mutta mun mielestä tää ei aukea vielä. Eli tosta startissa, kun se lähtee, niin tää kiristyy näin, mutta se pitää ton bussin tuolla. Mut sit kun se löystyy, niin tää pitäisi pullahtaa ulos. Jollain on varmaan joku hyvä taide, että miten tää pitäisi taitella tää bussi. Sillä lailla, että se mahdollisuuksien mukaan niin sieltä heti tulisi ulos. Siinä on aika pitkä pätkä punoista kanssa.
ajan. Niin, mä oon pakannut sen nyt näin, että mä oon ottanut ihan niinku pelastusvarjo olisi tässä nipussa. Tänne rantaan. Ja Ennen kuin tulee rantaan, se nousee aika siten, että sitten putoo tänne alas. siten, että nämä tunnelin suut jäisi tähän heti päällimmäiseksi. Ja punokset tuohon muutamalla nätillä lenkillä niin tuohon sivuun. Ja sitten tässä on tarrat. Tarrat on silleen, että ne on vinottain. Ne ei ole tasaisesti nämä tarrat. Ja velcrot kiinni, niin idea on se, että mä otan vähän pussia esiin tuolta. Kun tää kiristyy tää heti tuossa alussa, niin se aukeaa tuo tarra. Ja sit kun löystyy hinaus, niin tää pitäisi pullahtaa täältä ulos. Ja mielellään niin, että tulee heti nää etumaiset. Veikkaisin. Puoleksi paluu. Eli nää. Se on siinä.